blowjob, puhallustyö. Puhallustyö. Miksi Proton ei kusipään merkki? Hei, olen Protostriker ja olen aivan täysin kusipää. Minun on täysin mahdoton hakata Districtin Ground Racingia. Haisen myös pahalta. Vittu. Wee. Mun vasarasta ei tos just tiivistä. Vittu kato nyt. Se on joku vitun kuminpala. Ei se voi olla mikään muu kuin tiivistä. Vasara tiivistä. Ylös. Alas. Ylös. Alas. Se on sun mutsis. Mä tarvin sun lippikset. Moi kaikki YouTuben katsojat. Mä oon Nikotsi 17V. Mä tykkään potkulautailusta. Mä asun Perhyndyssä. Mulla ei oo parkkia, sen takia mä oon streetkuski. Niin. Ja nyt maisteita. Ja nyt mä testaan Hartwall omena limonaatin. Noin havaijassa. Haju on melko hyvä. Maku virkisti kummasti. Antaisin teille arvosanansi 4/5, koska ei ole tarpeeksi ominainen maku. Toisaalta, koska tämä on alkuperäinen original apple limonadi, niin se nostaa arvosanan 4,5/5. Ja nyt mä laitan petoketjun kiinni. Vittu. Helsinki. Vittu. Karkkia. Moi, mä palasin. Tänään mä testään aito pääkallo. Kola. Alkuperäinen pääkallo. 90 grammaa. No niin. Maistellaan. Pinta on aika suolainen ja karhea koostumukseltaan. Maku on aika kolaisa. Aika sitkeätä, hapokasta pureksia. Maistellaan vielä toinenkin. Sokeria. Okei, mikä vittu jos äsken tapahtui? Tässä on mun entinen Koto Striker 40. Mä vaihan sen tupsupoinkaan. Hyvää illanjatkoa. Ai niin, supatkaa mun kanava. Mulla tulee kohtuullisesti vitsiä.